aamujääden toisessa osiossa heitetään vähän läppää Riku Haalin kanssa. Tänään oli ilmeisesti vapaaehtoinen aamujää, mutta mies ilmeisesti meni sinne luistelemaan. No joo, ei ollut tapana jäädä pois. Että taisi olla Nummelin, joka ei luistellut tapansa mukaan, mutta joo, oli vapaaehtoinen ja vähän käytiin hikoilemassa. Mitä siellä tehtiin? Ihan vaan kneppailtiin kiekkoa vai vedettiinkö jotain kiertojakin? Muutama kierto ja sen jälkeen vaan lättyä takaa yläpeltiin. Sieltä se bussi nyt lähti, joudutko ehkä sitten lähteä juoksemaan hotellille päin? No näköjään ei tässä, täytyy mennä seuraavalla, mutta näköjään se lähti. Tänään mielenkiintoinen ottelu Venäjää vastaan ja Venäjällä aika moni tähtisikärmä, sieltä löytyy maailmastaroja, ne ei varmaan sua pelota yhtään. No ei, samanlaisia pelaajia ne on kuin muukki, että totta kai niitä pitää kunnioittaa, että taitavia jätkiä ja tosi hyviä pelimiehiä, mutta jäällä on 5 Suomen jätkää ja veskari ja 5 Venäjän jätkää ja niiden veskari, että kyllä me lähdetään sitä peliä voittaa ihan normaalin tapaan. Tänään pitää varmaan myös viljellä niitä taklauksia aika lailla. No joo, ilman muuta, että täytyy yrittää pelata kurinalaisesti ja fyysisesti ja mahdollisimman suoraviivasta, että mä luulen, että siinä on ne meidän aseet, millä me pystytään Venäjä kaataan tänään. Anna jotain pientä kommenttia Suomen 4 edellisestä ottelusta. Taso on kuitenkin lähtenyt vähän niin kuin yläsuuntaan ja sinne se pitää jatkuakin turnauksen loppuun. Eli tässä on nyt 4 voittoa tullut putkeen. No joo, selkä seinään vasten ollaan oltu koko ajan ja Tanskan tappion jälkeen aikamoinen työ ollaan tehty, että ollaan päästy nyt siihen tilanteeseen, missä ollaan, että pelataan jatkosarjan voitosta. Että pitää olla tyytyväinen, mutta ei kuitenkaan liian tyytyväinen, että pelit jatkuu vielä. Minkälainen oma raikkaustaso? Ihan hyvä. Että mä siinä lepäsin muutaman päivän kipeänä, että kyllä virtaa riittää. Monella mailla Suomi voittaa tänään? Me voitetaan 5-2. Selvä.